Eipä hei. Ja kuten äänestä varmaan kuuluu, niin kaikki ei taida olla ihan kunnossa tällä tyypillä. Ja niin nyt teiset ilmeisesti ole. Mä tein sellaisen COVID-kotitestin. Ja totta on toki, se antoi positiivisen tuloksen. Ollaan tässä positiivisella mielellä siis todellakin. No, 5 päivän saikku. Kurkku on tulessa. Ja ei tää hirveän kivaa oo kyllä missään nimessä, mutta jos maailma menee sekaisin tämän takia, niin missä menee se järjen raja siinä kohtaa? Mun mielestä tämä ei ole sellainen asia, että nyt kun mulla on tämä, niin mä voin sanoa, ja tosi mulla taitaa olla se viimeisin versio, variaatio, niin jos se tulee tälleen näin, että on vaan tää polttava, ärsyttävä kurkkukipu vaikea niellä, niin okei. Okay. Tänne tämä ei ole kyllä sellainen asia, että maailma pitää olla kiinni. Ja nyt kai on jopa sellaista tapahtunutkin, että siellä on myös tajuttu se maailmalla. Että tämä ei ole enää maailman loppu. Totta kai edelleen ne vanhukset, heikkokuntoiset ihmiset, sun muut, niin tämä voi olla tosi vaarallinen heille edelleen ilman muuta. Mutta niin kuin mä oon tästä covidista jo alkuunkin sanonut, niin kaikki nämä lockdownit ynnä muut, vaan sen takia, että suurin osa ihmisistä tulee kärsimään tällaista, niin ei mene vaan niin kuin minun oikeustajuuni millään lailla. Mutta joo, mulla nyt ilmeisesti on se. Mä oon tehnyt vain kotitestin yhden. Ja meinaan tehdä illalla tai ehkä huomenna vasta toisen testin. Ja mä veikkaan jo, että siinäkin kohtaa se tulos on muuttunut. Mä taisin mokatakin ton mun tuloksen tai ton mun kokeen. Siinä mielessä, että mä ensinnäkin avasin sen. Siinä on semmoinen putkelo, mihin kuuluu laittaa sitten se kepukka, mikä sun nenässä on ollut. Se kuuluu tiputtaa sinne, niin siinä putkelossa on 2 korkkia. Ja mä ensiksi kierrin sen korkin auki, mistä se testiaine siirretään siihen testikasettiin. Eli se jo siinä kohtaa ehkä mahdollisesti saastuu. Mutta sitten siinä sanottiin siinä ohjeessa, että se tunnistaa virheelliset testit, eli silloin siihen tulee ihan erilainen tulos. No, mulla ei niin käynyt, mulla tuli se, mun 2 viivaa tuli melkein heti, mutta siinä kävi sillä tavalla, että se ensimmäinen viiva, niin se lähti pois, että se tuli takaisin. Ja siinä sanotaan, että 15 minuuttia pitää odottaa, että se testi tulee, ja silloin mä olin ihan varma siitä, että se on, kun oli 3 minuuttia enää jäljellä odotusaikaa. Että siitä se ei enää lähtenyt, ja sitten se ei lähtenytkään. Ja sitten mä pidin, että tämä on nyt positiivinen tulos. Mokasiks mä siinä? Mä en tietenkään voi sanoa, että joo tai ei, kun mä en tiedä. Mä en tunne, miten nämä testit toimii. Mutta kyllä mä nyt oikeasti haluaisin mennä sinne terveysasemalle tai johonkin ottaa sen oikean testin. En mä sit tiedä, miten paljon se, millä tavalla se eroaa sit tästä kotitestiversiosta. Mut joka tapauksessa mä haluaisin että tää varmistettaisiin jollain tavalla. Mutta ei tästä ekasta, mä tästä nyt on vielä silleen niinku, että no mä ilmoitin pomolle. Ja se sanoi, että hän kirjoittaa mulle 5 päivää saman tien. Tai ei hän kirjoita, mutta hän niin kuin merkkaa mulle 5 päivää saikkua. Ja okei, okay. Me siinä.
Mutta sitten jos mä oon huomenna kondiksessa ja tulos antaa ihan muuta, niin totta kai me sitten se otetaan pois sieltä listoilta. Sitten teen töitä ihan normaalisti. Mitäs vielä? Mä sain tänään postissa Atrialta. Kyllä. Paremman. Perheen tiloilta vuodesta 1903. Se on kyllä niin pienellä, mutta joka tapauksessa minä sain kuluttajaneuvojalta sieltä vastauksen. Joo, 1903, tuossa se lukee isommalla. Mutta joo, mä kerron tapauksesta. Me ostettiin Atrian lihaperuna, ei, lihamakaronilaatikko. Ja siinä lihamakaronilaatikossa oli sitten semmosia biittejä siellä seassa. Ja mitä me katsottiin, niin se näytti siltä, että se olisi pahvia. Että ne on pahvin palasia. Okei. No, Teija vastaa Atrialta niin, että heillä ei ole pahvia siinä tuotantovaiheessa käytössä. Mutta makaroni tulee meille paperisäkeissä. Ja okei, no se voi olla tietenkin paperia tai muuta, paperipahvi, niin. Mutta joka tapauksessa ne sen kyllä hyväksyivät sen, että siellä on niitä ollut. Mutta ne sanoi, että ne ei tiedä sitä, että ne ei tietenkään voi olla varma, ne on pyytänyt sitten, että mä olisin lähettänyt vielä ne eteenpäin, paperin palaset, mutta no joo, en lähettänyt. Mutta ne kuitenkin tutki siellä ne laitteet ja tulivat siihen tulokseen ilmeisesti, että siellä ei ole ainakaan nyt enää mitään. Mutta mä silti sain 10 € tämmöisen niin kuin hyvityskortin sitten, että mä voin ostaa Atrian tuotteita kympillä. Se on aika paljon, jos ajatellaan noita eineksiä, niin eineslaatikoita saa jo ihan reilusti. Ja mä tein sen valituksen ihan sen takia, koska se ruoka, mikä silloin ostettiin, niin se tarjottiin lapselle. Ja se oli niin kuin sitten, että eihän sitä nyt sitten lapsi voi syödä. Ja lapsella oli nälkä. Siksi oli niin kuin tämmöinen NS-pikaruoka, valmisruoka siinä, että niin kuin meillä oli siinä päivällä muutakin tekemistä, niin että okei, syödään nyt sitten tällaiset tässä ja sitten lähdetään. Mutta joo, syömiset jäi kyllä sitten siihen, piti kehittää muuta. Niin ihan sen takia vaan justiin, että kyllähän toi nyt otti päähän siinä hetkessä. Niin halusin sitten tehdä reklamaation Atrialle tästä. Ja mä vaan lähetin kuvat ja kirjoitin, että mistä tuotteesta on kyse ja mikä tuotteen sarjanumero, kun siinä nyt oli, mitä siinä oli, tämmöisiä yksilöitäviä tietoja. Että sitä pystyy niin kuin mahdollisimman pitkällä sitä tekemisketjua seuraamaan sen avulla. No, mä en edes ajatellut siitä, että siitä tulee joku juttu, mutta kiva, että lähettävät tämmöisen 10 €. 10 € tosiaan tämmöisen lahjakortin tai hyvityskortin, mikä tää nyt sitten ikinä onkaan. Mutta kiva, että lähettivät. Mitäs muuta? Lenovo-paketti. Kyllä, Lenovo. Siinä on uusi laturi tuolle mun ThinkPadilleni. Siellä on vain laturi, siinä ei sen ihmeempää ole. Mutta mä halusin laturin, koska mulla on nyt kaksi toimipistettä, kahdessa koulussa ja sitten kotona. Ja mulla on vain kaksi laturia. Tarvittiin vielä yhden. Ja nyt mä sain. Hyvä, hyvä. Nessukevennys. Tässä oli juomassa vettä erikoisesta kohdasta kuin lavuaari. Oliko hyvä? Nessu ei puhu silloin, kun se on tyytyväinen. Joo, mulla tosiaan olisi nyt sit se COVID. Joo, mä oon muodikas, eikö oo? Mulla on muotitauti.
kaikki mukaan. Jee. Mut sitten joo, nyt mulla on se 5 päivän, ainakin 5 päivän karenssi. Ja pitää, nyt kun on maanantai, niin pitää ottaa huomioon, että mulla alkoi nää mun juttuni tai ongelmat perjantai-illalla. Mulla oli noin 0,5 astetta kuumetta. Ja mut lauantaina sitä sitten ei enää ollut sitä kuumetta. Mutta sitten alkoi tää, että nieleminen on vaikeet. Ärsyttävä kurkkukipu. Oikeastaan ärsyttävä kurkkukipu. Ei tää mitään, mä tälle keksi mitään muuta. Ja ja nyt mulla on sit covidi, koska ärsyttävä kurkkukipu. Tämä pistää tällaiset niinku vähän miettimään just sitä, että mitä tässä on, niin kuin, mikä järki tässä on, niin kuin, että me pelätään jotain tautia. Totta kai kurkkukipu on ärsyttävää, mä en halua sitä kellekään, mutta niin kuin, että maailma kiinni, koska kauheat olot ihmisillä. Mutta ne selvii siitä. Mä en usko kyllä tässä vaiheessa ainakaan, että minä olen kuolemassa tähän. Mutta en tietenkään, totta kai mä pidän itseni täällä, mä suljen itseni tänne. Onneksi mun äitini veli asuu naapurissa, hän voi mulle käydä varmastikin kaupassa. Kyllä mä tuun tästä toimeen, mitä hätää, mutta en mä tonne ihmisen ilmoille väkisin mene. Mä halusin kyllä mennä ulos välillä kävelemään, koska jos mä nyt täälläkin hommia teen, vaikka en sairauslomalla nyt ei töitä saisi tehdä, mutta minä kun olen minä, niin mä teen mitä mä haluan. Mä haluan välillä käydä sit kyllä kävelee ja liikuttaa jalkoja. Mä en pysty olla sillä tavalla, vaan että mä oon. Niin mun pitää vaan valita joku semmonen reitti tuolle, ettei nyt hirveesti tulisi niitä mummeleita vastaan, jotka tässä on niinku ne kaikista herkemmässä asemassa tässä tilanteessa. Et kyllä mä niinku totta kai suojaan, niinku, tää voi kuulostaa hirveän tämmöiseltä kyyniseltä paskalta Jannelta, mutta niinku ei se ole se pointti. Totta kai minä vastuuni tässä asiassa niin kuin kannan ja ymmärrän sen ihan täysin. Ääni on lähtenyt, niin kuin kuulette. Tämä kuulostaa aika hauskalta, että niin kuin mulla äänen murros tässä tulilla. Mutta joo, ei kai. Ei kai tässä sen. Kyllä tästä noustaan ja tämä on ärsyttävää kyllä. Siis tämä, no kyllä te tiedätte, miltä kurkkukipu tuntuu. Te tunnette sen, kun elskä tulee tuolta, niin kuin se on tulossa, mutta se ei ihan vielä tuu. Tämä on ärsyttävää. No joo. Haluaisin kyllä käydä testaamassa ihan oikealla lääkärillä tämän. Se PCR-testi, kun se nyt on. Niin on se nyt ainakin luotettavampi kuin noi kotitestit. Niissä kotitestin ohjeessakin sanotaan, että sit jos tulee positiivinen tulos tästä, niin sit pitää mennä lääkäriin. Mut sit kun mä olin menossa lääkäriin, mä soitin Tiialle, moi vaan Tiia, niin ja sanoi, että no et sä nyt mene mihinkään, että nyt sä menet himaassa. Että sä vältät ihmiskontakteja. Että jos jotain, niin sit soitat sinne terveysasemalle ja kysyt, miten se toimii. Mutta niin kun, no minä tein niin kuin Tiia käski. Ja ihan järkevää. Mä olin silleen, niin kuin, totta kai mä voin mennä niin kuin terkkariin, että mulla on maski naamalla ja että kyllä mä terkkariin voi mennä. Että mä olisin sieltä nurkista jostain huudellut sitten, että mitä tehdään tässä tilanteessa, mutta joo. Ehkä se oli paljon parempi tämä vaihtoehto, että mä täältä sitten kodin turvasta soittelen sitten ja kyselen, että pitääkö tässä tehdä jotain. Tiesti vielä etti lisätietoa siitä, että mun ei tosiaankaan tarvi, että nykyään riittää se, että on se itse karanteeni. Ja mitä siinä nyt oli, ja kertoi mulle ne kaikki. Niin joka tapauksessa se riittää periaatteessa, että jos tulee jotain vakavampia komplikaatioita, niin sitten pitää ottaa yhteyttä terveysviranomaiseen. Mutta en tiedä, mä haluaisin kuitenkin tehdä töitä. Se on niinku se. Mä haluaisin ihan tehdä juttuja. Mutta kyllähän mä voin tehdä. Kyllähän mä voin täältä tehdä hyvin paljon. Mutta nyt meillä on mielelläkin se, että meidän VLAN-verkko vaihtui tänään. Mä olin tilannut. Ja me vaihdetaan meidän VLAN-verkko silleen. Meillä oli ennen 2 VLAN-verkkoa siellä. Niin nyt ne on hybridiverkossa. Eli ne on samassa verkossa. Kummatkin radiotaajuudet huutaa sieltä samassa SSID:n alla. Niin
niin siinä olisi pitänyt katsoa, että koneet kirjautuu niihin siihen ja näin poispäin. Siellä olisi ollut semmoista hommaa, missä olisi fyysisesti pitänyt olla paikalla. Mutta ei toi ole mitenkään mahdoton. Kaikki kyllä osaa käyttää sitä VLAN-verkkoa. Osaavat kirjautua sisään ja niin päin pois. Että se ei ole niinku iso ongelma. Mutta se just, että mulla oli vähän suunnitelmia tälle viikolle, kun tää on lomaviikko täällä meillä. Niin, olisin halunnut nyt tehdä vähän enemmän säätöjuttuja. Mutta aina ei mene just niin kuin on suunniteltu. Joo. Tätä toi nieleminen kyllä sattuu. Se siis ihan oikeasti se on kuin veitsi. Veitsi tulisi kurkkuun, että se on tosi paha. Kitalaista tulee toi. Joo. No ei kai siinä. Mä nyt äidin veljeä rupean tässä pommittaa ja kysymään, että onko se menossa kauppaan. Ja se menisi silleen, että se kerkee, kun mulle käydään apteekissa. Kun mulla, mä sain sieltä nyt, mä kysyin, että meinaa niin kuin työterveyslääkäriltä ennen kuin mä mitään tein, niin näistä mun oireista, niin se mulle sit määräsi muutaman semmoisen flunssa-lääkkeen. Niin ne olisi ihan kiva saada sieltä apteekistakin pois. Joo, ei kai siinä sitten sen. Tämmöiset asiat joskus on.